Morjesta, morjesta Kaara TV YouTube-kanavan katsoja ja oikein hyvää itsenäisyyspäivän iltaa. Minä olen täällä Kaara TV nykyisellä studiolla, jossa tulee paljon kuvattua, eli Helsingin Salmisaaressa, ja yritän tässä itsenäisyyspäivän kunniaksi parannella silmäluomen tulehdusta. Jos jollain on hyviä vinkkejä, että millä sen saa kuntoon tuolta noin, niin mielellään otan nämä vinkit vastaan. Otetaan sen verran kylmä, että toi pipo taakse eli takaisin. Tässä tuli kysymys eräältä Kaara TV katsojalta, että onko niin, että alkaa niin leipiintyä autojen kojaajamiseen ja miten niitä testaa nykyään kuin 20 vuotta sitten. Mä oon tosiaan ensimmäiset, niin toimittajan ensimmäiset autotestit tehnyt vuonna 2002 siellä helmi-maaliskuun vaihteessa, kun sitten jätin silloin sit urheilutoimittajan hommat taakse ja päätin ryhtyä sitten rakentamaan uutta autoiluohjelmakonseptia opiskelujen päättötyönä ja päätin, että haluan ne opiskelut hoitaa loppuun sitten tuolla Turussa. Silloisessa Diakonia ammattikorkeakoulussa, joka viittaa kyllä ihan johonkin muuhun kuin viestintään, mutta siellä oli viestinnän koulutusohjelma ja räätälöity Ylen tarpeisiin 90-luvulla. Ajatus oli se, että tulevaisuudessa yksi ihminen, yksi toimittaja tekee koko sen prosessin, eli kuvaa, videota, äänittää radio-ohjelmaa ja rakentaa verkkosivuja. Mä oon muuten siellä meidän niin sanottuna verkkoviestinnän vuotena niin tehnyt myös HTML, koodannut HTML sivuja, että sekin luonnistuu. Tosi nyt ei enää ihan hirveästi muista ja nykyään tehdään kumminkin vähän eri lailla niitä sivuja. Ei tarvitse enää koodia hirveästi käyttää. Mutta aikanaan, kun mä oman firman ensimmäisen sivun tein, ja siellä oli mut ihan ensimmäisiä V-logia Suomessa, Sammus V-log, niin siihen mä sitten siihen kotisivukoneen koodiin syötin sen video, koska siellä ei ollut mitään palikkaa, millä video voisi syöttää sisään. Se oli ehkä vuonna 2009-2010. Että aika paljon mennyt aikaa siitä. Ja se muuten täytyy mainita noista ajoista vielä, että meillä oli mun kurssikaveri Toni Suurusen kanssa, jonka kanssa tehtiin tämä koeajo.tv, niin tämmöinen videopalvelu, auto-ohjelma videopalvelu, yleensäkin se, että videot menee nettiin, nähtiin se jo silloin 2002-2003. Niin semmoinen jo starttasi sitten 2006 vuoden alussa, kun meidän ensimmäinen TV-ohjelma, tämä Koejo TV, telkkarissa loppui, että tehtiin nettiin ohjelmaa. Ja YouTube oli muuten just silloin aloittanut, mutta siitä ei kyllä meillä ollut vielä mitään tietoa, mutta että ollaan oltu edellä aikaa, sen voi sanoa. Joo, mutta hei, palataan auto-ohjelman toimittamiseen ja tuottamiseen. Se on sillä viisiin, että mä oon sen verran autohullu kaveri ja innostun melkein jokaista autosta. Toki täytyy sanoa silleen, että kun ajaa jotain kallista hienoa autoa, niin onhan siinä enemmän tunnetta ja fiilistä, kun et ajaa vaikka Kia Picantoa. Mutta kyllä mä oon aina niin kuin lähtenyt siitä, että erilaisia autoja ja aina kaikkea niitä autoja, joita Suomen markkinoilla ajetaan ja joista tykätään, jota ostetaan. Mutta täytyy kyllä sanoa, että ehkä niin kuin nyt nykyisessä mallissa, jossa teen sitten tuonne jäsenalueelle sisältöjä, niin toki tietysti niitä ihan tavallisia autojakin ajan ja paljonkin, mutta ehkä tavoitteena on niin kuin enemmän sit keskittyä sellaisiin herkkuihin, jotka kiinnostaa tai ainakin niin, että ne on niin kuin, no sanotaan näin, että se tunteella on paljon merkitystä, että ihan sellainen, joka ei niin kuin herätä tuntemuksia ja tunteita, niin ihan hirveästi haluaa, toki haluan edelleen niitäkin ajaa, mutta sanotaan, että tavoitteena on sitä painopistettä ehkä sinne niin kuin tunnepuolelle enemmän siirtää, joka tarkoittaa sit sitä, että edelleen tuun ajamaan myös muita autoja kuin sähköautoja. Sähköautojen haaste, tämä kamera nyt ja jalustaa mulla tässä Model 3, siis käytötestiauton katolla, kun mulla on tämmöinen pikkuinen kameratelinen nyt käytössä tänään, niin kiva kuin sähköautolla ajaa ja Model 3:llakin. Erittäin kiva kokemus ollut toistaiseksi ja juuri tein videon tuonne jäsenalueelle. Eli se on tämä uusimmat ohjelmat, jossa on nyt jäsenalueen materiaalit, niin kahdesta huoltokerrasta. Et nyt on 3 kertaa huolehtu tätä 3:sta maaliskuussa. Maaliskuussa on hankkinut käyttötestiin 2022, eli nyt semmoinen 8 kuukautta on takana tätä käyttötestiä. Kuuntelee, että onko niin, että tuosta, joo, siitä lähtee vene, joo, aika kova keli kyllä lähtee veneillä, mutta otetaan siitäkin, nyt kun on tämmönen kätevä pieni telinen, niin otetaan siitäkin pikkuinen maistelu ja makupala, fiilistellään vähän siellä, lähdetään viettää pienellä avoveneellä. Harmi, kun tää linssi on nyt niin laaja, ja tässä ei ole kyllä zoomia tässä kamerassa, mutta et pieni avovene, sillä nyt sitten itsenäisyyspäivän veneilyihin. Joo, mutta tosiaan autohullu
ja innostun autosta kuin autosta, mutta toki tietysti herkut on herkkuja ja sähköautossa se tunnetta ei ole ihan yhtä paljon, koska semmoinen auto, jossa oikeasti on ääntä, mekaanista ääntä, niin kyllähän se tuo erilaisen fiiliksen siihen ajoon ja ajamiseen. Mutta olen kyllä vahvasti sitä mieltä, että kyllä tämä sähköauto oli vaan niin kuin puskeen läpi, että se oikeastaan se peli, jos joku nyt sitten ehkä haaveilee vielä, että palaisi vanhat ajat entiset, niin mä en oikein usko siihen, että uskon, että tämä sähköauto oli, niin vaan tulee tästä kasvaa. Siinä oikeastaan tässä vaiheessa totta kai regulaatio ohjaa sitä, mutta mä sanoisin silleen, että kyllä ehdottomasti se on se, että isot autonvalmistajat on ryhtynyt tekemään niin kiihtyvällä tahdilla sähköautoja ja oikeastaan kaikki merkittävät merkit on päättänyt, että sähköautoihin mennään, niin ei siitä niin kuin enää paluuta ole. Sitten varmaan niin kuin tulee polttomoottoriautoja ole tai hybridejä siinä rinnalla ja voi tulla jotain uutta. Voihan se olla, että vetykin jollain tasolla jossain vaiheessa, ainakin nyt sitten voi olla, että raskaassa liikenteessä, mutta täytyy kyllä sanoa, että nyt kun tuo Tesla Semi esiteltiin ja sitten on tullut ihan mielenkiintoisia kommentteja, että johonkin tietysti yllätys, Teslasta on kyse puolesta ja vastaan, niin kyllä se vähän alkaa näyttää siltä, että saattaa olla, että raskas liikennekin tulee liikkumaan tulevaisuudessa niin kuin batteriautona, mutta katsotaan, seurataan tilannetta. Mut juu, mitä sitten siihen tulee siihen kysymykseen, anteeksi, että onko niinku erilaista testata, niin kyllähän se sillä tavalla tietysti on, että kun tää niinku keskiruutu ja ruudussa tapahtuvat asiat on yleistynyt niin paljon ja tässä tietysti Model 3 on hyvä esimerkki siitä, että suoraan voi sanoa sen, että eihän kenelläkään muulla ole vieläkään lähellekään mitään tällaista, ihan johtuen siitä, että kun mamma menee kauppaan ja jäät odottaa parkkipaikalle, niin voit laittaa sitten sen YouTuben päälle ja katsoa vaikka niinku hautovideota tai autovideota tai jotain muuta videota, vaikka NHL highlightteja, mitä itse tykkään katsoa, niin onhan se ihan siistiä. Ja sitten se, että Netflixin voi laittaa sitten, että jos on joku sarja tai leffa kesken, niin voi sitä sitten siinä katsoa. Mä tiedän sen, että siellä on katsojia, jotka ajattelee, että mene sinne himas katsoa tai voisi katsoa kännykällä. On se totta, näin voi tehdä. Mutta sitten kun se ruudun koko on tollasta luokkaa, niin se on aivan erilainen kokemus. Ja vielä kun tuossa on aika mukava tuo istuin, se on muuten yllättänyt, mutta tässä käyttötestissä aika totaalisesti, että kuinka niin kuin onnistunut tuo istuin siitä pehmeydestä huolimatta on. Että aika miellyttävät kyydit tarjoaa, eikä ole hirveästi ryhtynyt puuduttamaan pidemmilläkään matkoilla. Tosin tällä en ole vielä tällä käyttötesti auton Model 3 ajanut Lappi, että sen kyllä vielä teen, että saan nekin kokemukset, koska ainakin voi sanoa, että talviaikaan niin aika tuskainen reissu tulee, koska sitä latausta saa tehdä aika paljon ja joutua elää sitten vähän rauhallisemmin, että ihan sen takia, että ei kulu niin paljon sitä virtaa. Kyllä se huomaa jo täällä pääkaupunkiseudun pyörittelyssä, että kun on pakkaskeliä tai nollakeliä, niin ihan eri tahtiin joutuu lataamaan autoa, että pysyy latinkissa. Ja mulla ei ole siis mitään kotilatausta, että mä käyn kaikki julkisessa lataamassa. Nyt on tosin pikalatauksessa siirtynyt sitten 22 kilowattiseen, koska se on vähän halvempaa kuin noin latausoperaattorit, K-lataus ja ABC-lataus, jota mä käytän, niin on myös vähän nostanut hintoja, niin se on edullisempaa sitten. Ja sitten mun lähilaturi on siinä mielessä kiva, että se on autotallissa, lämpimässä autotallissa maan alla, niin auto voi olla sitten siellä rauhassa siinä pitkän aikaa siinä hitaassa, niin sanotusti hitaassa laturissa, jossa tulee se 11 kilowattia sisään, koska autolaturi on se 11 kilowattia. Mut juu, että se ruutu ja ton puolen niin kun, miettiminen, mutta mun täytyy kyllä sanoa silleen, että aika monesti vieläkin tänä päivänä autoissa on aika hankalat käyttää noi ruudut ja siellä ei ehkä ihan ole sellaista niin kun käytettävyysspesialistia käytetty, mitä esimerkiksi Tesla on käyttänyt. Mun mielestä tässä se vaan toimii älyttömän hyvin, että sulla on se yksi section siinä, jossa on se auton toiminnat ja sitten on se muu. Ja sitten jos sä katsot jotain videoa tai jotain ohjelmaa paikalla ollessaan, sit saa sen koko ruudun siihen käyttöön, mutta muuten niin sit siinä on valikko ja sieltä löytyy kaikki mahdolliset, sit sen valikon viereen tulee ne muut, taas se seuraava tavallaan alempi. Niin sieltä niin löytää ihan salamana todella helposti ne asiat, mitä haluaa löytää ja se kyllä pesee ne muut valmistajat. Toki tietysti mun mielestä toi, niin kuin, mitä Bemari ja Matsa käyttää tää rulla, minkä suuri fani mä en ole ollut, mutta nyt kun sitä on enemmän käyttänyt ja vuosikausia Matsassa käyttänyt, niin kyllä se on aika kätevää ja helppo sit ajossa käyttää. Et ainoastaan se niinku navigaattori, kun hait sen tien sieltä, niin se on aika hankala, että siinä kannattaa käyttää kyllä sitä puheohjausta, jos suinkin vaan
pystyy, niin kuin, siis totta kai sen pystyy käyttämään, mutta saako se ymmärtää mun puheeni, ainakin tuntuu olevan noille puhetunnistuksille sen verran vaikeeta, että ei oikein meidän onnistua. Mutta joo, että autoista noin muuten, niin kuin sanotaan aina, että kaikki autot on tosi hyviä, niin se on ihan totta, että jokaisellahan se pärjää tänä päivänä, mutta onhan niissä ihan valtavia eroja, niin kuin ajoasennot, ajomukavuus, ajamisen tuntuma, koko se paketti. Et se ei ihan mielettömiä eroja, et ei ole ihme, että on paljon autovelokkareitakin Suomessa ja koko ajan tuntuu tulevan lisää, koska kyllähän ihmiset kaipaa sitä tietoa ja sitten monet tykkää autoista, kiva tehdä niitä juttuja, niin se on ihan selvää, että sitä materiaalia tarvitaan. Ja ehkä joku innostuu, tulee katsoa munkin pientä maksua vastaan pitkän kokemuksen ja pitkän linjan autotoimittajan sisältöjä. Se on tietysti tässä tavoitteena. Mutta toki tietysti edelleen ja tulevaisuudessa tulen tänään YouTuben puolelle Kaara TV YouTubeen laittamaan myös videoita. Ja ehkä tässä nyt sitten vuoden 2023 aikana pikkusen tasaisempaa tahtia ja useammin se on tavoitteena. Mutta toki edelleen jäsenalueita kehitän ja jäsenalueitahan tulee paljon lisää, kun mä saan tässä avattua vaan kaikki, koska jokainen merkki tulee omaksi jäsenalueeksi ja jokainen sähköauton koeajo siis siinä mielessä, että voi tulla pelkästään katsoa sähköautojen koeajoja. Ja nythän siellä on tämä uusimmat ohjelmat auki. Siellä voi tulla katsoa nyt kaikki uusimmat ohjelmat. Sitten on tietysti tulevaisuudessa se entinen arvosisällijäsenyys, joka tulee olemaan sitten superjäsenyys, niin sillä saa sitten kaikki vanhat ja kaikki uusimmat ohjelmat, niin sekin tulee tässä tarjolla. Toivottavasti saadaan vielä tämän vuoden, tai sinällään se hassu puhuu niin kuin monikossa, kun itsehän tässä tekee kaiken, niin toivottavasti saan vielä tämän vuoden aikana sen vihdoin auki, mutta katsotaan miten käy. Tavoitteena se ainakin on. Mutta joo, tällaisia tarinoita näistä autotestauksista. Kiva, kun katsoit tämän videon ja hei, oikein hyvää itsenäisyyspäivän iltaa sulle. Morjes, morjes.